Päästiin sentään valossa aikaan. Lämpimästi tervetuloa Hamiaan. Istuthan vielä paikallasi turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyön merkkivalon. Ole varovainen avatessasi matkatavarahyllyn, ettei tavaroita putoa. Voit nyt ottaa lentotilan pois päältä elektronisista laitteista. Finnairin ja Mannerheimsin puolesta toivon, että viihdyt kanssamme tänään. Kiitos ja tervetuloa pian uudelleen ja oikein aurinkoista ja antoisaa lomaa. Ja muistakaa vielä kaikki tavarat, myös hattuhyllystä, takit ja muut tavarat. Varmt välkommen till Hania. Jag ber dig nu sitta kvar på din plats med säkerhetsbältet fastspänt tills kaptenen släcker ljusskylten. Öppna bagageluckan försiktigt så att ingenting faller ut. Du får nu stänga flygläget i mobiltelefonen. Finnair och One World Alliansen hoppas att du har trivts med oss idag. Tack och välkommen åter.